Hyvää joulua. Se olisi jouluaatto. Tässähän on päässyt käymään sillä tavalla, että Jaska on lähtenyt jo joulunviettoon, joten Jaskapukki on täällä tuuraamassa. Tonttukin näyttää viimeistä luukkua, eli tässä on joku lakinkuva. Olemme käyneet tähän mennessä 23 erilaista olutta ja 23 erilaista kuivalihaa. Tai siis Jaska on käynyt läpi, minähän itse en ole näitä maistanut. Nyt on luvassa 24. Ja aloitetaan tuolta olutpuolelta. Sieltä löytyy tällainen olut. Oluen on valmistanut Salama Brewing ja Pien Brewing. Oluen nimi The End of It All. Ja tämä on tämmönen Maple Syrup PPA Imp Stout. Kyllä. Tumma tavara. Sitten meillä on lihapuolelta. Löytyy. Ei osaakaan, kun ensimmäistä kertaa on tässä kalenterihommassa. Tämmönen, eli chicken jerky lemongrass. Eli tää on kanaa. Sitruunaruoholla maustettu. Ja mitenkä se Jaska opetti? Eli ensiksi maistellaan vähän tätä lihaa. Tehdään tää tuo leikataan pois. Hyvä maku se kana on. Sitten on lisää kanaa ja poistellaan olutta. Pukin parta on vähän huonossa kunnossa, kun mennä pysyä tuossa leualla. Olut on erittäin maukasta. Liha myös, eli tää kana. Ja yhdessä eivät toimi ollenkaan, koska tämä kyseinen olut on niin voimakas. Se on bourbon tynnyrissä kypsytetty. Ja siinä on kuule vaikka minkälaista juttua. Siinä on vaahterasiirappia ja kaikkea. Niin se ei vaan toimi tuommoisen miedon makuisen lihan kanssa. Eli jouluvinkkinä syödään toi liha ensin ja jälkiruokana sitten olutta. Ja jos olette olleet kilttejä, niin minähän olen tänä päivänä käymässä myös teidänkin luona. Joten ei muuta kuin hyvää joulua ja nähdään sitten ehkä ensi vuonna. Kiitos. Ja näkemiin, muistakaa laittaa tämä kanava tilaukseen ja kaikki nämä muut hömpötykset. Ei muuta kuin hei hei! Ei kun joo.